Trap. We came to the Selvatura Park, which is the treetop walks, and then we're gonna do some hummingbird thing and butterflies. What is this? It's a hummingbird eating from my hand. It's my friend. Thank you.
Sieltä tulee kohta Kalle alas. Yes. I think we both agree that 100% Aventura canopy tour was definitely worth the $50 easily. The best one was the last. The Tarzan swing was the best one, but also the Superman ziplines were great. The first ziplines, maybe. Well, the last ones outshadowed the first ones, but they were cool too. Yksi näistä Cloud Forestin siisteimmistä hommista ainakin mun mielestä se, että täällä on paljon eri eläinkunnan edustajia. Ja mitä kuultiin tuosta eiliseltä guidilta, että täällä on, tää on yksi ainoista paikoista maailmassa, missä löytyy kaikkia kuutta, niin kuin sademetsässä elävää kissapetoa, joihin kuuluu muun muassa jaguarit ja puumat. Kuultiin tältä samaiselta kaverilta, 32-vuotias paikallinen, asunut täällä koko elämänsä, että surullinen tarina, että nämä kissapedot, niin ne menettää koko ajan elintilaa ja pääsyynä on maatalous. Eli täältä paikalliset farmarit raivaa metsää lehmiä varten. Sitä voitte sitten miettiä seuraavan kerran, kun juotte maitoa tai laitatte lihaa suuhun. Anteeksi, Jeesustelu. En mä toki itsekään mikään malliesimerkki ole, kun syön naudan lihaa ja juo maitoa vaikka kuinka paljon, mutta tällaiset asiat ne pistää vaan miettimään, että pitäisikö sitä itsekin muuttaa vähän ruokailutottumuksia. Ja tehdäänkö pyhä lupaus tähän samaan? Vähennetään. Vähennetään. Tämä mielestä saattaa näyttää ihan kivalta videolla tai kuvissa, mutta nyt on vähän noin korkean paikan kammo. Nyt pitää mennä kyllä alas. Last night for me. Kalle, mitä tapahtuu? Nää lähtee nyt vittuun.